Toinin jouluaatto by Zacharias Topelius, read in Finnish. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Parahin Emmi. Äitini kun äitilles nyt kirjoittaapi, lohista juustois tietysti, niin kirjoitanpa minäkin, yhdessä sekin mennä saapi. Mä toivon hyvinvointia, hauskuutta sulle yhtä myötä. Meil joululuvan saatua, toint ollut monta laatua, on leikitty, on tehty työtä. Jo jouluaatton aikaisin, silmissä meil ei ollut unta. Huusimme, tulpas joulukin, ja päivä olkin ikävin, ja sitten alkoi sataa lunta. Vaan vuoteltamme oitistaan, iloisna ylös keikahdimme, ja äiti puuhas toimissaan, ja renkimatti niskassaan myttyä kantoi, huomasimme. Nyt kirkastettiin hopeat ja pestiin posliinitkin kaikki. Tuvasta tuoksui suloisat, vehnäisten hajut ihanat ja tortut paistoi vanha maikki. Ol aamupuoli pitkä niin ja iltapäivä samanlainen. Yhäti juostiin, puuhattiin, kuin milloin ovi aukaistiin, niin ilo syntyi kaikuvainen. Mut ovi pantiin lukkohon, avaimen reiästä tirkistimme. Se tavattoman ahdas on, ja selvän saanti mahdoton, me kokeemme tok uudistimme. Jo ovi aukes vihdoinkin, salissa seisoi joulukuusi. Säteili valo ihanin, oksissa loisti tähdetkin, aiottiin alkaa leikki uusi. Vaan siellä seisoi lasta kuus, ne tulleet oli jostain kaukaa. Niil enkelin oli ihanuus, ja vienous ja iloisuus, ne oli kuusi orporaukkaa. Iloisna lapset lauloivat, olimme kaikki riemuissamme. Betlehemistä kertoivat, jos pieni Jeesus, sanoivat, ois meidän jouluvieraanamme. Koht ovi aukes naristen, ja joulupukki astui tuosta. Mokoma suursarvinen, ja kookas harmaaturkkinen, taa äidin roosa aikoi juosta. Hän kysyi niin kuin torvella, het äreällä äänellänsä, onko olleet lapset siivoja? Niin ja näin, vaan vihdoinpa hän mumisi jotain mielissänsä. Hän meni, palasi jällehen, ja roosaltakin loppui pelko. Se oli matin kokoinen, mut mikä pukiks teki sen, siit ei nyt vielä ollut selko. Ja nytkös mytyt tukut jo, toisensa perään saliin kulki. Yksi ensin, toinen kolmas, no, jo taaskin kummako, jos ilo oikein puhkes julki. Kuin peltokanat lensimme, luimme kirjoitukset kaikin, paketin tyhjän löysimme, mut sormus oli minulle ja tanssipojan roosa saikin. Nyt oikein mytyt sinkuivat helmasta vanhan joulupukin, ne kaikki kovin mieluisat ja tavattoman arvoisat, osamme niistä saimme kukin. Oli ihmeen kaunis kuusikin ja paljon myöskin jouluruokaa, ja niistä puuro herkkuisin. Me lähetimme niillekin puutteessa, jotka raukat huokaa. Me kiittäkäämme Jumalaa kaikista armolahjoistansa. On jouluaamu juhlivaa, kun varhain kellot kaikuaa ja kirkkoon rientää harras kansa. Kauniisti siellä urut soi ja juhlallinen kaik on toimi. Te maalla käsitätte, oi, sen rauhan, minkä joulu toi, paremmin kuin sun siskos Toini. End of Toinin jouluaatto by Zacharias Topelius.